kupotot. Tänään me kupotot. Tänään ruudus ja mulla on kokkosta. Meillä on aavistus, mitä me tänne tehdään. Mä oon joku keikko tullut, joku en tiedä mistä niin on tullut. Keikko. Aika paha. Mut mitäs me tehdään tässä? Tää on keikko tekee sitä. Että Jumala kikku väännetään tässä. Väännetään sitten. Toivottavasti me päästään matkaan ajamaan. Nyt on näytä niissä, että on niin pahalta, mutta vähän aikaa sitten. Väännetään. Onks mä... Pitää laittaa toi vähän kunnon. Onhan mä vähän pitkä keikka tänä. Ei mene yli. No ei päästy matkaa tässä justiin. Näettepä kuinka. En sano mistä puhuttu. Onks tässä tämmönen? Mä oon. Katoppa punaiset. Tää on limmanen liisenaura. Tuo tuossa ihan on. No tuotta se ei tuu. Miten ne on? Viittuen. Mä tän tässä, kun joka tuotu taas 4 tuntia. Täältä tos pitin omaa aikaa. Mä vaan etän siihen mennessä. Siihen asti mä oon tälleen kuvan. Sitten päästään vaikka 2 tuntia. Vaikka siis lopetan, mutta jotenkin tiiä. Otan 6 rajoitus. Mä oon siis voinut katsoa asetukset käytyä, että tää ei ole mitään hälinää tällä hetkellä. En jaksa saa joku tekemmin. Okei. Enää tuo toki. Joku näytti jotakin vilkkuu. Miten tämä on niin koulu? Ei. Ei ole koulu. Älkää valittako jos... Rajoitukset on tehty sen takia, että autoajat ei kuluttu niin paljon bensaa ja ilmastosaasteita. Mä veikkaan sen takia. Tää vähän tuntuu yhdeltä tutuolta tietoa.
Mutta mä en iskas ota. Meidän me ei haittaa. En tiedä mitä tuolla oli. Mitä väli. Siis mä käyn, mutta ei uskalla vaan ulittaa tällä hetkellä. Mä ajattelin, että hidastaaks toi? Eihän tästä pääse ohi. Sallittu ohittelu tällä hetkellä. Ja sitten nää ei oo. Noin neljä. Annetaan tuo, so, vielä tää juusto ajetaan vielä hetki. Pistetään tää nopea keikka, tää tuntuu olevan. Okei, nyt ei saa ohittelua. Sitten. Etsit autoilijoita tumman niska. Samaa. Jopa nopeasti. Tätä ei vaan mä jaksas kautta. Tää on kato tässä nopeasti. Tuonne sivulle mitään pitäkään ole. Mä sinne tankis mennä kohdassa. Olis kiva jos pääsis vähän nopeammin. Tenran on aika monta ajanut tätä. Mut siellä me saada kauhean vesissä on käynyt. Mä en mua kiinnosta. Vaan me mennä tässä läpi. Tää ei oo hassumpi. Nää mietykkaa ja mietykkaa.
tämäkin mie huono jo. Hetki. Minähän tämän pöytäis. Nähdään kohta, kun ollaan saatu kuva tuota, anteeksi, nopeutettuna tämä loppukohta, kun saadaan tuo tunti se kuvattua. Makatsat, niin me enää tuntia yksi minuuttia enää matka.
En tiedä miten kävi tolleen, että uusi pystytti vaihtaa tuosta kaistalle. Vähän ostin teille, mutta teidän kuva laatu vaan huononen, mutta kuitenkin. Mitäs teidän päivä on mennyt, tai miten teidän päivä menee? Nyt mua kävi taas kiinnostaa tämä peli, kun pääsin kuvaamaan teille tätä aikaa sitten, koska mua ei ollut vaan muita ideoita. Hei. Vaikka mä ajatan vielä tätä tietoa. Valtoasema. Mä en mä päästä nopeammin. Katsotaan 80 rajoitus. Mä voitais katsoa. Mitä näyttää painreemalla kuin näin. Piti vaan käyttää pilkkoa tässä. En tiedä miten tää reitti tuli mulle. Mä en tiedä keikasta mua aavistusta. Onkohan tää jäänyt silloin viime kerralla, kun mä oon pelannut. Taitaa vaan yhtäkkiä sanoa, että peli on saa, että teepä tällainen keikka, sä oot vaan massi. Pääs veikkaa, että sädemässä. Eikä me aina mennä Brysseliin. Jup, mennäänpä. Hei, joo, me ollaan Brysselissä. Viime kerrallakin oltiin tultu. Ei ollakaan. Eikä liitti. Mitä, että Brysselissä ei ollut. Mä olen sitä mieltä. Onko tässä liikere vai sana? No. En tiedä. Aha. Mä käännän tätä koko. Noin. Ihan lähe todella. Päästäänkö tuohon näin? Missä tuossa? Ei! Joskus opitella toi. No tääkin mä haluun. Tehdään tänä tälläkin.
jonkin verran miinuksille. 6000 ja 54 euroa tienattu tästä tällä kerralla. En tiedä, aina jankuttaa tosta. En tiedä, mitä mä... No, se on sanoa pälä. Miksi tää menee näin? Tämä on menossa. Työajoko. Aika paljon. Tosi paljon ammut leipaamaan. No nyt tää toimeenpun vuodottaa. Kaikki. Me voidaan nyt pitää se tuon kokosena. Sitten painetaan noin. Me pitää nyt tosta. Tääkin on aika pitkä reitti. Mutta jätetään tää ensi kerrottaa. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa käy tilaamassa kanava. Ja heippa!